Nyt me ollaan täällä Hartwell Arenalla, oho. Seuratkaa Noora Susanaa YouTubesta. Kyllä. Siinä on mun unelmien nainen. Helvetin hyvä biisi. Kato. Eli rähinä tulee. Ja jos Robin tulee, mä kiljun ja ohu. Mä pyörryn sen jälkeen. Oliko 52? Häh? Oliko 52? Jos mä seisoin, mä en varmaan jaksa seistä pari tuntia edes tuolla oikeesti, koska jalka muutenkin paskana 3 tuntia korjaan. Mut joo. Täällä on tämmöstä ja mulla meni jalka paskaksi tossa vähän aika sitten. Huomaatte. Nyt on se mitä olette odottanut. Yes. Hyvä. Mutta tämmöstä. Ja meillä on istumapaikat ja ihan helkkarin hyvät paikat ja... Lokaaja. Yeah. Ela show, yes.